Hei, tervetuloa Solio Molekyyliikun perusteiden pari, jossa nyt ruvetaan käymään vähän läpi tarkemmin nukleinihappojen rakenteita. Tämä ta rakenteiden tarkastelu ei ole pelkästään kuriositeetti, vaan se on hyvin olennainen esimerkiksi siihen, että miksi DNA-rakenne on just sellainen, ja miksi aikoinaan tutkijat hyppi riemusta, kun ne selvitti sen DNA-rakenteen, koska se selittää hyvin pitkälti sen, että miten se koko geneettinen ge tota, koodi siellä saadaan periytymään sukupolvalta toiselle ja niin edelleen. Tämä nukleinihappo ja nukleotidien kemiallinen rakenne, nukleinihappo, tarkoittaahan sitä, että se on tumassa, se on nukleuksessa ja se on happo. Se on oikeastaan fosforihappo. Ja tämä koostuu tämmöisten nukleotidien polymeereistä ja nämä nukleotidit, niissä on kolme osaa. Meillä on fosfaatti, ribosisokeri ja typpi. Ja me näitä ää, typpejä sisältäviä renkaita on viittä erilaista. Huomataan, että niitä on olemassa sellaisia, joissa on kuusi atomia ja sitten sellaisia, joissa on kaksi rengasta. Eli on tämmöisiä bisykloja. Ja huomataan, että niissä kaikissa on typpeä, eli n, -ä. niissä kaikissa on happea, eli o. -ta. Ja se on liittyneenä, typpeä tota, typpejä sisältävä rengas, tuommoiseen rengasrakenteeseen. Viiden atomin rengas, jossa on yhtenä atomina happi. Me tunnistetaan heti, että hei, tässähän on sokeri kyseessä. Varsinkin, kun siellä useammasta hiilestä lähtee myös hyödyksyliryhmä, hy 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 tuonne oh -ryhmä. Ja sitten siellä toisessa päässä sitä sokeria on fosfaatti. Yksi tai useampi. No, jotkut puritaanit ajattelee, että nukleinihappoja tai nukleotidejä on pelkästään ne, missä on yksi fosfaatti. Mutta usein ajatellaan, että on siinä fosfaatteja vaikka kuinka monta, niin samanlainen rakennehan siellä muuten on. Ja sen takia esimerkiksi adenosiinitrifosfaatti ATP käydään tässä samassa yhteydessä läpi. Tai meillä on signaalivälityksessä käytetään syklisiä yhdisteitä, niin kuin syklistä AMP. No millaisia nämä komponentit nyt sitten on? Meillä on kahdenlaisia emäksiä. Meillä on näitä, missä on kuusi atomia. Tämmöisiä pyrimidiinirenkaita, ja sitten meillä on näitä, missä on tämmöinen kaksi rengasrakennetta vierekkäin. Näitä pyrimidiinejä meillä on kolme. Meillä on sytosiini, meillä on tymiini, joka on DNAssa, ja sitten meillä on urasiili, joka on tuossa RNAssa. On no, että tymiini ja urasiili on aika lailla samannäköisiä. Ja sitten taas purinirenkaita meillä on kaksi. Meillä on adeniini ja guaniini. Ja nämä on liittynyt pentosisokeriin, joita on myös kahdenlaisia. Meillä on DNAssa deoksiribosi, sehän olikin deoksiribonukleiinihappo. Ja sitten meillä on RNAssa meillä on ribosisokeri, joka, jonka takia tämä RNAn nimi on ribonukleinihappa. No katsotaan tarkemmin näitä emäksiä. Meillä on siis kahdellaista. Meillä on kuuden atomin rengasta ja sitten meillä on tämmöistä bisykloa. Monesti nämä kannattaa merkata jollain tavalla. Nämä hiilet et mi, tai, tai renkaan kom, atomit numeroilla, jolloin me pystytään helpommin kertomaan siitä, että mistä on kyse. Eli siellä on typpeä, Sillähän voi olla positiivinen varaus ja aika monesti niissä on myös elektronegatiivista happea, jolloin me saadaan aika paljon erilaisia vetysidoksia varmaan muodostettua. Nämä hevästen hiilet tosiaan merkataan näillä numeroilla ja jos ruvetaan katsomaan, näitä pyrimidiineja. niin toi sytosiini eroaa näistä muista. Siinä tuossa kutoshiilessä tai renkaa kutoskohdassa, niin sinne on ylös liittynyt tuommoinen amiiniryhmä, NH2. Kun taas muissa siellä on karboksyyli, eli siellä on negatiivinen happi. Eli toisessa voi olla positiivinen varaus, toisessa on negatiivinen varaus. Varmasti on erilaisia. Sitten katsotaan tota tyminiä ja sytosi, urasiilia, niin niissä tulee vaan tuommoinen metyyliryhmä. Muuten ne käyttäytyy varmaan hyvin pitkälti samalla lailla. Sitten jos me katsotaan näitä adeniinia ja guaniinia, niin siellä on nämä aminoryhmät on vähän erilaisessa kohdassa. Ja sitten tämä karbonyylihappi on täällä guaniinilla. Va, jälleen varmasti tulee ihan erilaisia vetysidoksia, adeniinilla ja guaninilla, koska toisessa tuonne ylöspäin on positiivinen varaus voi olla, toisessa on varmasti negatiivinen varaus siinä. Ja sitten tuonne päätyön tulee vielä positiivista varausta, koska se on typpeä. No, miten sitten tämä sokeri? Meillä on siinä DNAta ja RNAta. Ja niissä se sokeri on se, mikä on siinä erona. Ero on pelkästään täällä kakkoshiilessä olevassa hydroksyyliryhmässä. Eli riboosissa siinä on hydroksyyli ja deoksiriboosissa siinä on vetyasomi. Deoksi eli happi puuttuu. Ja tämä ero aiheuttaa sen, että tämä DNA on suurin piirtein sata kertaa kestävämpää. Jolloin, jos sä eristät RNA ja etät sitä huoneen pöydälle, niin se on aika nopeasti hajonneena siinä. Mutta DNA säilyy paljon pitempään. Ja se emäs liittyy aina tänne pentoosin tänne ykköshiileen. Eli meillä on siinä ribosisokeri. Huomataan, että siinä on viisi hiiltä. Ja tänne kakkoshiileen siinä voi olla se hydroksyyliryhmä tai sitten siinä on pelkästään vety. Eli sitten tehdään se deoksiriboosi. Sitten sinne vitoshiileen voidaan laittaa se fosfaatti, jolloin me saadaan tästä tehtyä ensinnäkin vielä enemmän vesiliukosta ja varautunutta, mutta myöskin me saadaan siinä, sillä saadaan liitettyä niitä toisiinsa. Ja sitten sinne toiseen päähän laitetaan näitä renkaat. Joko niin, että sinne tulee ää, vi, yksi kuuden atomin rengas, tai sitten voidaan laittaa lisää, tai semmoinen ka kahden kahden renkaan yhdistelmä. Ja sitten tuonne jää kolmas hiileen jää hydroksyyliryhmä, johon nyt on laitettu seuraavan nukleinihapon tai nukleotidin tai fosfaatti kiinnittymä, jolloin me saadaan tehtyä jo heti dinukleotidi. Eli nyt päästään tähän polynukleotidin muodostumiseen. Siinä tämä nukleotidi muodostuu sillä, että tämä hydroksyyliryhmä kotossa kolmoshiilessä ja seuraavan nukleotiidin fosfaattiryhmä kiinnittyy, ja siitä lohkeaa vettä, samalla lailla kuin näille muillekin ää, biologisille makromolekyyleille. Ja siellä se vitoshiili on erillään, jolloin siinä fosfaatti on kiinnittyneenä. Ja tuo kolmoshiili on osa tätä rengasrakennetta, ja siihen on liittynyt OH-ryhmä, jonka korvataan nyt fosfaatilla. Ja silloin me taadaan tämmöinen fosfodiesteri äh, sidos, joka on tosi kestävä. Ja tämä muodostaa silloin tämän volynokleotinin tämmöisen sokerifosfaattirungon. Silloin siinä vaan toi R voi taas vaihdella. Vähän samalla tavalla kuin se proteiinilla oli. Ja siellä on vapaat päät on erilaisia. Toisessa päässä meillä on fosfaatti ja toisessa päässä meillä on siellä hydroksyyli. Ja tätä ei tule kauhean usein ajateltua, että meillä on jokainen kromosomi. Toisessa päässä siellä on yksi fosfaatti ja toisessa päässä siellä on hydroksyyli. Eli ne päät on erilaisia. Ja tämä on hyvin tärkeä siinä, että kun me lähdetään rakentamaan nukleinihappoja ja nukleinihappoketjuja. Eli yksittäinen nukleotidi, meillä on siinä fosfaattiryhmä, meillä on sokeri, meillä on typpiemäs. Ja niillä hiilillä oli vähän erilainen merkitys. Vitoshiileen liittyy fosfaatti, kolmoshiileen, siinä oli se OH-ryhmä, joka korvataan tällä seuraavan nukleotidin fosfaatilla, ja sitten siihen ykköshiileen on liittynyt typpiemäs. Jos me ollaan kauhean tarkkoja, niin me voidaan myös sanoa nukleosidi. Eli nukleosidi on pelkästään se, missä meillä on tämä typpiemäs ja sokeri. Kun me laitetaan siihen se fosfaatti lisää, niin me saadaan se nukleotidi muodostumaan. Ja näistä saadaan rakennettua vaikka tämmöistä DNA-rihmaa se muodostuu tätä polymeeriä, kun me liimataan nukleotideja peräkkäin. Vitoshiileen liittynyt fosfaatti, niin se liittyy seuraavan sokerin kolmoseen ja niin edelleen. Ja tämä aiheuttaa sen, että näillä on suunta. Eli nämä ei olekaan ihan, me ei voida lukea tätä kumpaan suuntaan tahansa. Ja tämä on hyvin tärkeä siihen, että DNA-replikaatio tapahtuu pelkästään tässä tapauksessa tuolta ylhäältä alaspäin. Ja silloin me saadaan myöskin, jos me ruvetaan lukemaan sieltä niitä rakennusohjeita, niin me saadaan ihan erilaiset tulokset muuten. Mutta kun me luetaan sitä pelkästään yhteen suuntaan, niin silloin me tiedetään, että haa, tuossa kohtaa me saadaan niin kuin juuri tämmöinen proteiini tehtyä ja niin edelleen. Kiitoksia.